Moi, mä oon Simi Leneve, fysioterapeutti ja valmentaja. Aiheena selkä. Mulla on muutama asiakas tullut ihan hiljattain kyseleen, että mikä voisi olla syynä, kun on alaselkä epämääräisesti kipeä. Me ollaan lähdetty tsekkailemaan ja ollaan huomattu, että kireät lonkan koukistajat on aiheuttanut ne selkäkivut. Ja kun me ollaan saatu vapautettua ja rentoutettua lonkan koukistajia, niin ne selkävaivatkin on parantuneet. Selkäkipuilu onkin todella yleinen vaiva Suomessa ja Terveystalokin raportoi, että vuonna 2015 yleisin sairauspoissaolo syy oli juuri selkäkipu. No mistä tällaiset kireät lonkan koukistajat sitten voi tulla? Niin esimerkiksi, jos istut paljon, silloin sun lonkan koukistajat on kireillä, lyhentyneenä. Ja jos varsinkaan et tauota tätä istumista, niin pikkuhiljaa ne tottuu tähän lyhentyneeseen olotilaan. Ja mitä se tarkoittaa seistessä? Lyhentyneet lonkankoukistajat vetää sun selkää notkolle. Ja silloin kun selkä on notkossa, niin ne epämääräiset selkäkivut saattaa johtua siitä. Jes. Pari vinkkiä, jos istut paljon päivän aikana. Ykkösvinkki on se, että tauota istumista. Nouse ainakin vähintäänkin tunnin välein ylös. Toinen vinkki, mitä voit tehdä silloin kun nouset ylös. Muuten jos nyt just istut siellä toimistossa ja sulla on hyvä sauma, niin nousepa ylös. Tehdään tämmöinen nopea venytysliike sinne lonkalle ja koko etulinjalle. Se tehdään näin. Ota pitkä askel. Kato, että sulla on varpaat suoraan eteenpäin, lantio suoraan eteenpäin. Kantapää saa olla ilmassa tuolta taimaisesta jalasta. Ja napaa kevyesti sisään ja paina vähän häntää sinne koipien väliin. Nyt jo löytyy täältä semmonen kevyt venytyksen tunne. Tehdään hengityksen tahtiin. Hengitä sisään. Ja ulos hengityksellä nosta leuka ja käsi ylös. Ja vähän täältä lantio eteen. Sisään. Rentoutetaan ja taas ulos hengityksellä. Venytys. Sisään. Ja vielä kolmas. Noin. Tee sama toiselle puolelle. Ja jos huomaat, että sulla on eroja näissä puolissa, jos toinen puoli on kireempi, tee sinne vielä pari kertaa lisää. Mulla on tulossa 22.6. selänhuolto-workshop. Jos sua kiinnostaa selänhuolto, ilmoittaudun mukaan, nähdään siellä. Se on Kangasalla Malma Areenalla. Moikka!